juttu tää on? Teit sä ton? No en todellakaan. Sit se on se Luomanen. Siis kuka? No Peppi luulee, että meidän koti on riivattu. Kaikki alkoi siitä, kun tää asunnon edellinen asukas kuoli. Tuolta kuului koputusta ja sit eilen meillä oli joku. Ja nyt tää. Se peilikuva oli pelkkä valoheijastus. Tai sitten vaan jonkun vitsi. No kuka keksii mitään noin kauheeta? Eikä tää jotain teinien pelleilyä. No tässä on ohi mennessä sormeilla noita kirjaimia. Niin ei Sergei ole oikeastaan vaan joku huono läppä. Mun mielestä meidän koti on kirottu. En mä enää halua asua siellä. Sä näytät ihan saukalta. Alo voi ku söpöö. Eikö se oikeasti parempaa keksinyt? Jätetään ne rauhaa. Ei tasan jätetä. Mä haluan nähdä kenen kanssa se kuhertelee. Sä ehdit nähdä ne myöhemminkin. Mä lupaan ottaa selvää, kuka toi salarakas on. Kiitti. Siis tästä teknikistä. Mä en osaa sanoa ottaa mitään näistä. Antaa Aliaksen nauttia sen treffeistä.